täällä on laittaa. Tein semmonen vähän kuin Legossa, tää on oma keksinnöllä. Täältä tyyppi vetää tän. Joo, näistä saa näitä oikea-aseita netistä, jos kyselette. Okei, mä puhun tästä, mitä täällä tapahtuu. Täällä tyyppi juoksee, mutta tätä kiinnostaa, miten tää hakkaa ton pelkurin. Tää on melkein sotilas. Tää ihmettelee mitä hittoa, siis no okei, naama ei näytä samalta, mutta kuitenkin. Niin se ihmettelee mitä hittoa siellä tapahtuu, kun kenellä on melkein aseita, ne on terroristeja. Toi on vasta hyvis, toi muuta pahiksi, siis toi on hyvis, tää ja toi. Siis 3. Siis toi terroristi yrittää ampua haulikolla päin, mutta toi ottaa mailla ja yrittää lyödä. Mutta ehkä ei pysty sen takia ampua haulikolla. Ja siinä oli mun kaikki. Nähdään.